Eli taulukko on käyty läpi. Nyt hypätään tuohon ArrayListin maailmaan. Tekasin tänne tällaisen luokan kuin Doge University, joka nyt sitten tulee pitämään sisällään Dogeja ja ArrayList muodossa. Eli ArrayList, mitä se pitää sisällään? Koiruuksia. Ja mikä se siis on? No se on new ArrayList. Näin. Ja nythän meillä NetBeans ilmoittaa, että ArrayList ei ole tunnettu sana, joten importataan meille sopiva kirjasto, joten nyt ArrayList on ihan rautaa. Sen lisäksi myös näillä yliopistoilla voisi olla joku nimi. Ja tarvitaan varmaan rakentaja. Jossa me saadaan vaan nimi tälle näin. Noin. Sitten me halutaan varmaan laittaa tuonne meidän listaan noita dogeja. Eli lisätään koira. Tää on hyvin, hyvin nopsa, koska me ei tehdä mitään muuta kuin tuonne doges. Ja mitä tehdään? No, lisätään sinne koira. Noin. Sinne ei vaadittu muuta, se hypsähtää taulukkoon. Me halutaan varmaan niitä koiruuksia saada sieltä pois myös. Eli get doge, ja tehdään nyt taas tällainen indeksipohjainen tähän näin, kun osuus taas näppää nyt kohilleen. Näin, ja otetaan me siis palauttaa, me otetaan doge palauttaa. Mitäs täältä dogesta löytyy sopiva metodi? No toi ketti voisi olla ihan kiva. Ja index on toi i, jotenka homma toimii näin. Eli tää on nyt pikkasen simppelimpi kuin toi Academy, eli meidän ei tarvitse tällaista jäykkää tarkistusta ja indeksin kasvatusta tehdä. Palautus on suht samanlainen tässä tilanteessa. Jotenka loikataanpa tänne ja tehdään nyt meillä on tehty Doge University. Ja tietysti sinne piti antaa se parametri. Eli mikäs tää nyt voisi sitten olla? Saako Porvoon no, se on Porvoon teknillinen ammattilukio. Nythän se näyttää fiksulla. Ja tää tarjosi meille nyt nämä kaksi tärkeää metodia, eli voidaan lisätä sinne doget. No lisätään sinne nyt ihan nämä samat koirat. Kuin tuonne akademin puolelle. Ja tää nyt siis palauttaa dogen, eli me voidaan kysyä tuolta yliopistostamme yksi koira, ja
otetaan sieltä vaikka nollasalki, se palauttaa meille koiran ja sitten siltä voidaan pistää tota sanomaan se joku slogani. Näin. Ja tuota. Ei meillä ollut mitään tuolta kolmesta luotu. Sehän oli tuossa, me luotiin se koira tonne suoraan sisään. Eli tehdäänkin niin, että otetaan tuolta se kolmas alkio ulos ja sijoitetaan se tonne toiseen. Eli tässä me kysytään Doge Akatemilta indeksi 2, eli se kolmas koira, joka on tässä tapauksessa viimeinen, ja sijoitetaan se tänne Doge Universityin tuolla AddDoge-metodilla. Näin ne toimii sisäkkäin kivasti. Ja samalla tavalla me voidaan nyt ottaa tuolta Universitystä nyt sitten joku koiruus ylös, otetaan nyt ykkönen tuohon noin. Testimuuttujaa ja sillä me voidaan puhua noin. Katsotaan mitä tapahtuu. No, sieltä tuli jotain. Jotain höpinöitä. Ei ole välitetä nyt niistä. Eli tehdään taas näitä mun dogeja tänne näin. Ja nää oli nyt tuolta ylemmästä, mutta sitten, eli siis tuossa kysyttiin sitä ikää tuossa kohtaa, printattiin se ulos, eli tuossa, ja sitten tehtiin tää yliopisto, jonne me syötettiin koode dogeja, ja sitten otettiin sieltä ulos toi ensimmäinen alkio ja pistettiin se puhumaan, no sehän puhu, yliopistokoiruus, ja sitten tää otettiin sieltä toinen ja pistettiin sekin puhumaan se. Heitti sieltä defaultit ulos. Eli tää on nyt simppelimmillään, miten käytetään ArrayListiä. Tehtiin vaan tämmönen perus doges. Ja tässähän me voitais esimerkiksi tässä kohtaa tällainen perusvarmistus tehdä, jos näin haluttaisiin, että pystytään täältä Dogelta kysyä, että kuinka paljon se koko on. Eli jos siellä on niinku kysytään alkiota 30, mutta tää size on pienempi, niin silloin toimii. Eli siis jos toi doge ArrayListin koko on enemmän kuin toi kysytty alkio, niin silloin on kaikki ok. Silloin me voidaan palauttaa. Ja muussa tapauksessa, mitäs me sitten tehdään? No, nyt on vähän huono, koska tämän metodin pitää joka tapauksessa palauttaa doge. Nyt tää palauttaakin sitten uuden dogen. Tää doge on nimeltään Error. Se on ikään -1 vuotta. Pitikö ne muuttua, että nyt olla toisinpäin? Tietysti ne piti olla toisinpäin. Hyvä speksi. Näin. Eli me tullaan tuolla tulevaisuudessa ratkomaan tällainen ongelma, mutta periaatteessa kun me määritetään, että paluutyyppi on doge, niin silloinhan on palautettava sieltä doge. Jos tuolla taulukossa tai ArrayListissä ei ole yhtään dogea, tai kysytään sieltä väärää dogea, niin sitten me palautetaan nyt tässä tällainen hölmö doge. Näinhän tätä ongelmaa ei oikeasti ratkota, mutta palaamme vasta tuolla myöhemmille
luennoilla. Mistä sinä nyt herjaa? Täällä herjaa minulle tuolla. Niin siis returnhan täältä puuttuu. No. Nythän se sen palauttaa. Joo. Semmonen oli siis tuo RL-listi. Ei siitä nyt tällä erää sen enempää. Kannattaa siis tätä käyttää mieluummin kuin tuollaista jäykkää taulukkoa. Mennään tällä liikenteeseen.